Ei kun on täällä. On ihan selkeä. On siellä. Sinne meni vaan tuo painoustio tuohon. Tuo ei oo ihan pikku. Tää on verrantosysteemi mitä painoustio. Laitat sinne veteen, okei. Ota se hetki, mä mietin, ota vähän. Tehdään näin, niin se antaa löytyä. Ei tarvitse purkottaa. Joo, ei se koskaan. Laitattiin ihan niinku 90 asteen siihen veteen. Vähän vielä. Nyt mä löysään. Siellä. No niin, nythän saa. No. Kätellä. No. Tää on yli kilon kuha. Reilusti. Tää on 1,3 kg.